Using modern technology. Siinä on lumialainen ja mikä se iPad mini, iPad on tässä. Using modern technology. Tuo mies on yhtään kirjoittaa. Tästä päivästä. Ja opit tänään EA-ryhmässä. Opin, että minulla on erittäin taitavia kollegoita. Raija Lietonen, Maria Olsonen. Heillä oli mahtavat posterit, joita kumpakin saa käydä katsomassa. Ja luulenpa, että sana meidän osaamisestamme jälleen kiinni maailmalle, koska vaikutti, että asiasta oli kiinnostuneita ihmisiä, jotka vielä jälkeenpäin kehutaan. Oli hyviä postereita, joten rules. Kollega Kirsti, pystytkö jotakin tuosta iltapäivästä? Mitä siinä on? Iltapäivässä ensinnäkin voin jatkaa Helenan juttua, eli sieltä tuli kehuja taas tältä Imatsin mieheltä tästä posterista. Hän on hyvin vaikuttunut siitä. Sitten iltapäivällä niin me opittiin, että me ollaan oikeasti tuolla Aukassa hirveän hyvillä osaamisilla. Eli koska se tämmöinen dancing juttu, eli dialogisuus ja tämmöinen Imatsin coaching, niin meidän mutta opittiin muutamat metodit. Workshopin esittäjän kanssa olemme vaihtaneet käyntikortteja. Sopin, että myös yhteistyöstä, eli olemme vieneet tätä meidän osaamista eteenpäin. Lisäksi on hyvät suhteet kyllä näihin estonialaisiin kollegoihin, joilla on lentokoneessa. Eli on sellainen ruudessa. Tässä on tämmöinen huojentunut kollega Marja nimeltä. Miten meni, Marja? Kiitos kysymästä oikein hyvin. Tosi kiva. Oli hirveän kiva esittää se. Tärkeää lukea ammatillista kasvua ja myöskin tämän, mikä harvemmin jää niin oikeastaan myötätuntaan ja huomioon voi ei pitkä huomioon siitä, että taide Mitäs mieltä olet siitä, että pitikö taas?